Se on morjes täältä Helsingin kampista. Täällä ei ole lunta pätkääkään, koska nyt on siis ilmastonmuutos vie meiltä lumet ja me kuollaan kaikki trooppiseen tämmöiseen siis sehän on vaan faktaa, koska siihen käytetään nyt niinku miljardeja. Ja tässä on niinku yksi hyvä esimerkki, niin täällä on tällainen, tässä on tämmöinen sähköauton latauspiste. Ja tässähän on jonossa sähköautoja lataamassa itteensä, että ne pääsis liikkeelle tässä ilmastonmuutoksen kauheudussa ja tässä nimenomaan trooppisessa ilmastossa, minkä ilmastonmuutos nyt meille tekee. Kaikki kattokaa suomalaiset ikkunasta ulos ja kertokaa mulle, että missä se ilmastonmuutos on. Aivan normaali talve, aivan normaali sykli menee vuosittaisessa ja vedetään 100 vuotta tästä taaksepäin. Ja ai, mitään ihmeellistä, menee sykleissä tämä ilmasto. Ja me maksetaan 4 miljardia perkele siitä, että nämä hihulit saa olla tuolla vallassa. Vihreällä hallituksellahan ei ole mitään muuta tarkoitusta kuin pitää ainoastaan se ilmastoraivo päällä, että yksi puolue oikeuttaa olemassaolonsa. Hei, suomalaiset. Haloo. Ja terveisiä sinne Lappiin. Vetäkää mutkamäkeä turvallisesti ja afteskiit päälle siihen. Ei muuta kuin morjens.